Ja nyt sitten kisaillaan halon hakkaamisesta. Säännöt on se ne, että 10 minuuttia on aikaa hakata. Ja onneksi Juha se kertasi tuossa mullekin säännöt, että 4 osaan pitää laittaa tämä halko. Ja kumpi sitten enemmän ehtii siinä 10 minuutissa hakkaamaan halkoja tai sitten vastaavasti nopeammin, niin sitten voittaa tänne skoban. Tämähän on siis leikkimielinen kisa, eikö näin? Kyllä se näin on, että tämä on leikkimielinen, vaikka aina kun kello pannaan käyntiin jonkinmoinen virinä tuloa, mutta se on näin, kun Toomas on saatu tänne Suomeen vierahaksi, niin ei meidän tarvitse enää näin pitkän tauon jälkeen, kun me ollaan aikoinaan tosissaan kilpailtu, niin jos toinen on kuule, tekee vähän huumorimielisen, toinen on kuin sika ruki, niin siinähän me ollaan itsensä. Minkälaisia muistoja, Juha, sulla on tästä kilpakumppanista? No kyllähän silloin kun mä hävisin sarasosan hänelle, niin tuli sanottua vahingossa ääneensä, että jos mä jollekin sen halusin hävitä, niin nimenomaan hänelle. Hän on maailman viksuun mies, hän on rauhallinen, hän on hyvin vaatimaton, miellyttävä ihmisenä, ihan rehellinen totuus on tämä. No sitten lyhyesti vielä tästä halon hakkaamisesta, niin minkälaisella taktiikalla Juha Mieto lähtee hakkaamaan näitä halkoja? No taktiikka muodostuu tuossa sitten, kun ensimmäisen kerran saa huitaistua kirveellä tuonne, niin siitä se lähtee pyörimähän. Mutta tosiaan on tarkoitus laittaa tuo pölli ensin keskeltä halki ja sitten ne osat vielä kahtia. Mutta nyt kun nuon lähellä hakataan, niin sinne voi luiskahtaa vahingossa kokonaan, joka olisi vielä pitänyt halaasta. Mä en tiedä, mitä sille tehdään. Onko siellä joku, joka niitä nosteloo vai onko se näin, että katsotaan, jotta jos naapurilla nyt menee sellaisia, niin menkö. Ja hei, tässä kohtaa pitää varoittaa eturiviä, että kun tässä hakataan halkoja, niin olkaa tarkkana, että voi olla, että klapia lentää. Mä tuossa kuulin, kun sä kävit läpi tätä kisaa, että samaan reikään on tarkoitus hakata. No joo, sen verran uskollinen kaveri, jota samahan reikään hakataan, mutta tarkoitan sitä sillä, jotta silloin kun yleensä tehdään klapuja, että varsinkin halkoja, niin se on rento käsillä ja kun katse on näin, kun kirveh nousuu, sen jälkeen rentona sen kirveen pitää lyödä näin. Ei tarvitse edes kattoa, niin se menee niin kuin samahan reikään suomeksi sanottuna. Hyvä yleensä Juha Mieto. Jututetaan Tuomas Wasbergiakin tässä kohtaa ja onneksi meillä on tulkki käytössä, sillä ruotsin kielen taito se on kyllä hyvin vajavainen. Hur gammal är du ja jag heter Oku ja jag älskar dig. Tämä on mun sanavarasto ja niillä ei tässä haastattelussa kovinkaan pitkälle päästäisi. Minkälaisia muistoja Tuomas Wasbergilla on Juha Miedosta? Vad jag har för minne? Ja, det är ju att vi tävlar mycket i lag. Eller mycket och mycket, men hundradelen i Lake Placid och massa andra små tävlingar. Många små tävlingar i norra Finland. Lähinnä ne hänen muistonsa ovat kilpailupaikoilta sekä suurissa olympialaiskisoissa että monissa kilpailussa Suomessa ja Ruotsissa. No minkälainen kilpailija sitten Juha Mieto oli aikanaan hiihtoladuilla? Ja, men han var en ärlig medtävlare eller mottävlare. Så att det var aldrig något problem. Hän oli sellainen rehellinen kilpailija, ei ole mitään niin kuin vastaan sanomista siitä, että hyvä kilpailija. Ja nyt sitten leikkimielisesti kilpaillaan halonhakkuun merkeissä, niin minkälaisella taktiikalla Tuomas Wasberg lähtee hakkaamaan halkoja? Ja, det gäller ju för sig gubbarna. Nej, men jag brukar på slå dem bakvägen, men jag törs inte göra det nu för publiken står för nära. Han är ihan uskalla täysillä vetää, kun väki on niin lähellä siinä edessä, mutta sellainen puolivauhti. Hyvä yleisö, Tuomas Wasberg. Ja mitäs tilanne on? Onko siellä kilpailijat valmiina? Selvä. Kolmannella lähtee. Mitenkäs se menee ruotsiksi? 1, 2, 3. Et voi tree, yes. Mennään vieraalla kielellä. Et voi tree, go. Niin ja tässä annettiin tosiaan 100 verran Juhalle. Joo.
Juha. Joo, Mikko. Sä oot taas vastaan lapeen. Aika tasaiseen tahtiin menee. Täältä päin katsottuna niin hyvin vaikea sanoa, että kumpi tässä nyt on sitten kärjessä. Ainakin Juhalla lentää noin pitemmässä kaaressa. Ja tämähän tietysti sitten siinä mielessä kostautuu, että pitää nostaa takaisin lavalle puuta. Kyllä näkee, että molemmilla on kirves ollut aikaisemminkin kädessä, että ei sitä ole pelkästään hiihdetty. Pahaista! Siellä kysyttiin, että kirvestä vai miestä, niin sitä voi jokainen arvailla, että jos itse olisi tuossa kirveen asemassa, niin voisi olla enemmänkin kuin ahistaisi. Kun tässä kohtaa on mennyt 2 minuuttia ja myönnettäköön, että laitoin sekkarin vähän myöhemmin päälle, niin meni tässä naputellessa. Niin kyllähän nämä loppuu kesken, ei tässä 10 minuuttia mene. Eli tää on nyt nopeuskisa. Ja Juha on johdossa. Tosin Juha sai 100 sekunnin verran myös etumatkaa tällä kertaa. Ei tule lisää niitä. Nyt jos jollakin olisi halkoja hakattavaksi, niin äkkiä lavalle. Täällä on reippaita nuoria miehiä. Kolme ja puoli minuuttia kohta mennyt ja halkoja on vielä muutamat hakkaamat. Väliaikatilannetta kysyttiin, niin kyllähän tässä nyt Juha on niin nipin napin johdossa ja aikaa on kulunut lähes 4 minuuttia. Naapurin muorilla menin kylähoja. Mä luulen, että se on helppo tapa, mutta ei. Juhalla enää yksi. Juhalla vielä. Se on halasta vaikka vielä. Puolitoista. Lähteekö tästä minkälaista kannustusta tähän? Et vähän käsiä yhteen. Loppu suora menossa. Legendat hakkaa halkoja. Ja nyt alkaa näyttää siltä, että tämähän menee aivan rinta rinnan tässä vaiheessa. Nyt vaan käsiä yhteen, nimittäin näillä näppäimillä selviää, että kumpi näistä herrasmiehistä sitten loppujen lopuksi selviää voittajana. Ja ratkaisevalla hetkellä Juha Mieto lyö halosta ohi. Ja näin! Kisa on päättynyt! Ja aivan loppusuorella, suurin piirtein 100 sekunnilla, Wasbergon voittaja. Aplodit! No, tuliko hiki? Kyllä!
Kyllä se on mukava lämmin tuli tuota ja täytyy sanoa, että niin kuin huomasitte, loppukiri ratkaisi. Vasperilla jäi se yksi halakaumasta, mutta kun se putosi tuonne, niin se meni kahteen osahan. Kyllä ei raakalla voimalla mitään tehdä. Siis onks joku joskus aikaisemmin huomannut, että ruotsalaisilla voisi käydä tämän tyyppinen munkki? Otetaan sieltä tulkki käyttää, en edelleenkään tällä omalla ruotsin kielen taidolla. Mitkä oli fiilikset kisasta? Jaa, gick lugnt och städat. Inte så hög tempo. Ei ollut kova tempo ollenkaan, se oli ihan rauhallinen. Vähän sellainen kaverikisa, että... Tasaisen tappava vauhti. Tasaisen tappava vauhti, sanoi Juha. Hyvin käännetty. Susanna. Täällä on palkintoja myös luvassa. Ykköselle, eli Toomakselle palkinnoksi lähtee. Ei nimittäin tommosia meikäläisiltä löydy. Aplodeja! Hei. Osaatko sä kertoa, mitä ne on? Fiskars on sponsoroinut ne. Mä menisin, että pitääkö alkaa erittelemään vähän, että minkälaista sahaa siinä on, mutta ei lähdetä siihen hommaan, että se menee vähän samaan sakkiin kuin tota noin mun ruotsinkielen taito. Tämä on hyvä. Kato, tämä on hyvä silloin, kun pölökki tuos ja näin nostaa. Näin. Eli tuohon pölökki. Jos... Kato, kun tätä hommaa tekee naisetkin ja leidit ja näin poispäin, niin tällä pölökystä kiinni ja nostetaan tuohon. Ja halo, ei tarvitse käydä puihin käsiksi ollenkaan. No niin, nyt mä sain täältä tietoa, että mikä tämä on, ja täällä lukee, että varustevyö. Hei, aplodit vielä näille legendoille. Kiitoksia. And if you like showing hot. Yeah. Yes! Yeah. No niin. Okei. Okay.